Monien metallien riittävyys on vaakalaudalla, kun niitä käytetään yhä runsaammin erilaisiin teknologian tuotteisiin. Jos raaka-aineiden saanti loppuisi, olisi vaikea valmistaa puhelimia, tabletteja tai sähköautoja. Tästä syystä onkin välttämätöntä kehittää metallien talteenottoa. Jyväskylän yliopiston kemian laitoksella tutkitaan kiertotaloutta kriittisten materiaalien talteenoton näkökulmasta. Dosentti Ari Väisäsen tutkimusryhmässä on kehitetty menetelmiä, joilla saadaan erilaisista jätemateriaaleista talteen arvokkaita alkuaineita. Voimalaitos tuhkissa ja jätevesilietteissä on havaittu merkittäviä määriä harvinaisia maametalleja sekä fosforia. Ja näiden alkuaineiden talteenottoa on kehitetty useissa yritysyhteistyöhankkeissa. Elektroniikkaromusta sen sijaan löytyy merkittäviä määriä muun muassa kultaa, hopeaa, palladiumia ja kuparia. Ja tutkimustyön tuloksena Jyväskylään onkin suunnitteilla elektroniikkaromua käsittelevä demolaitos. Tutkimusryhmässä kehitetään myös uusia 3D-tulostettavia materiaaleja, joita voidaan käyttää metallien talteenottoon soveltuvien laitteiden valmistukseen. 3D-tulostetuilla metallien keräimillä pyritään tehostamaan merkittävästi metallien kierrätystä.